Moro Taskakelmiro tässä, tervetuloa uuden videon pariin. Mä olin tuossa pikku lomareissulla Prahassa, oli tosi hauskaa, mahtava kaupunki, suosittelen. Menkää seuraamaan IG:ssä, @mirtsuig, varmaan julkaisen sinne tai kuvia sieltä. Mutta nyt ollaan taas Suomessa ja on aika palata sorvin ääreen. Eikö toi joku sanonta? Kai se on. Tosiaan tällä videolla ollaan taas kodin parissa, mun pitää vähän harjoitella tota VV3 varten. Toi on kyllä aika vanha meme jo, mut ihan sama, mä käytän se silti. Mä tarvin jonkun vetävän otsikon tälle videolle. Pitää vaan toivoa, että ennen tätä videon julkaisua joku taas ampuisi vähän ohjuksia, niin sit se olisi taas trendaava juttu. Okei, toi oli vitsi, emme tietenkään toivo mitään sotaa. Ei kukaan toivo kolmatta maailmasta. Paitsi aseyhtiöt. Wow. Tosiaan mun viime kodivideosta onkin jonkin verran aikaa. Sen jälkeen on alkanut tää season 1. Mä hommasin tän battle passin. Vähän tulee kiire. Mä haluisin päästä ihan tonne loppuun saakka, koska mä haluan tän skinin tolle maralle. Auttakaa mua, mikä toi free bundle juttu on? Mä en löydä mitään tää, mikä on niinku free. Onko se joku bugi vai mitä se meinaa? We ain't found shit. Ja uusi mappi on tullut muun muassa 2 mappia alkuperäisestä Modern Warfareista, josta yksi on Shipment ja se on oikeesti ehkä suurin clusterfuck, mitä mä oon ikinä nähnyt mun elämässä. Siinä kirjaimellisesti porukka voi spavnaa sun tähtäimeen. Sä voit olla vaikka semmosessa kontissa, siellä kontin perällä, ja vihollinen spavnaa se kontin sisään sun eteen. Ja se, että se ei oo semmonen erillinen playlist, vaan se voi vaan tulla sulle yhtäkkiä, jos sä Team Deathmatches vastaan, niin se on musta vähän tyhmää. Jos sä vaan haluut pelata normaaleissa mapeissa, normaalitahtisia kodimatseja, vaikka Team Deathmatchia, niin sä et halua, että sä joudut yhtäkkiä sinne mappiin. Ei sillä, että se ei olisi ikinä hauskaa. Ja tosiaan mä oon jatkanut mun kultakamojen metsästystä rynnäkkökivääreille. Mulla on tosiaan Kilolle, Falille, M4-kulle ja... onks Karillekin? Ah, näköjään on. Okei, okay, cool. Ja sit on AK-47, eli vielä puuttuu RAM, M13, Oden ja FR, mikä mulla tällä hetkellä on työn alla. Koitan saada tohon noita No Attachment-kamoja. Mennään tosiaan pelaa Shoothousein. Kill Confirmed ei oo mikään mulle pari pelin muoto, mutta tossa mapissa on niin nopea tappo, että se on hyvä tähän kamojen metsästykseen. Ja tähän on tosiaan burstiase, josta mä en tykkää ollenkaan, etenkin nyt ilman attachmentteja, niin voi olla vaikea saada tappoja. Varmaan hardcore sujuisi paremmin, mutta kokeillaan tätä kuitenkin. Ah, give me those tags. Kattokas tää. Kobe. Nope. Se just hyppäs sieltä karkuun. Hähä. Love it. Hey! Oh, hell no! Yeah! Mä oon saanut noita Fury killejä, koska siinä mä saan semmosen doge-jutun roikkumaan mun aseeseen. Ah. Wrecked. Kertokaa kommenteissa, mikä teidän suhde tähän peliin nykyisin on, että ootteko vielä pelannut tää paljon, saatteko tää vaikka joululahjaksi, ootteko vetänyt Battle Passin läpi. Monta non attachment tappoa me tarvitaan vielä. Aika monta. Mennään pelaa hardcoreen, musta tuntuu, että mä saan vähän nopeammin noita kamoja siellä. Let's get it, boys. Välillä mä oon oikeesti hommannut noita shortly after reloading tappoja, vaan silleen mä teen näin. Sen mä lataan ja katon kulman taakse. No tolleen. Ja se toimii, mutta toi on vähän tyhmää, koska olisi kiva, että noi kaikki kamot olisi periaatteessa semmosia, että niitä saa pelaamaan sillä äänessä luonnollisesti. Tai siis okei, okay, joo, onhan joku mounter-tapotkin siinä aika tyhmiä. Jos sä vaan vedät niinku run and gun, niin ei sekään niinku kuulu sun pelityyliin. Mut jotenkin noi shortly after reloading tapot, niitten homma meni jotenkin ärsyttää mua eniten. Kattokaa sitä. Ei! Ja vähän tämmöstä keskustelujyvää sinne kommentteihin. Mitä ne okei, okay, cool. Mä vaan spavnaan ja joku vaan ampumaan joku puuseen läpi. Hieno homma. Eli vähän tämmöstä keskustelujyvää kommentteihin. Monet teistä varmaan tietäkee, mitkä on E3-messut. Ja niille, jotka ei tiedä, ne on tosiaan nää... ne on tosiaan nää vuosittain kesäkuussa järjestettävät pelimessut.
jossa suurimmat konsolibrändit ja pelijulkaisijat näitä trailereita ja ilmoittaa niiden tulevista projekteista jne. Ja niin kuin vuosien ajan se on ollut isoin ja tärkein tämmönen pelitapahtuma. Ja siellä olisi aina julkistettu kaikki suurimmat pelit ekaa kertaa ja näytetty ekaa kertaa gameplaytä jne. Ja viime vuonna PlayStation, joka totta kai on vuosien ajan ollut erittäin iso playeri niin sanotusti siellä messuilla, päätti olla osallistumatta. Ja silloin ehkä kelattiin, että se voisi johtua siitä, että niille vaan yksinkertaisesti on mitään näytettävää. Niin ihan turha mennä, käyttää resursseja siihen ja näyttää ns. Huonolta, ehkä verrattuna Microsoftia ja Nintendo ja tälleen. Mutta toinen syy, mitä spekuloiti jo silloin, oli se, että PlayStation vaan haluaa järjestää omat tapahtumansa ilman mitään rajoituksia ulkopuolisilta tahoilta jne. Mutta nyt sitten ilmoitettiin, että PlayStation ei aio tänäkään vuonna osallistua E3:iin. Ja nyt se on aika lailla varmaa, että kyse ei ollut silloinkaan siitä, että ei ole tarpeeksi näytettävää, vaan kyse on siitä, että PlayStation ja Sony haluaa järjestää omat tapahtumansa tulevaisuudessa ja kokee, että se on fiksumpaa kuin E3:ille osallistuminen. Au au au. Silleen mä kyllä ymmärrän sen päätöksen, että E3:n relevanttius on ehkä vähän ollut laskussa lähivuosina, että se ei ole ehkä enää niin tärkeä ja haippitapahtuma niin sanotusti kuin muutama vuosi sitten. Ja vaikka se on ikävää, että Sony ei ole se, koska ei se vaan ole sama juttu, jos se ei ole PlayStationin presskonferenssi, niin on se ikävää, että niin iso osa E3:sista katoaa, jota mä oon kuullut siitä, että se tullaan uudelleen brändäämään ehkä jotenkin keskittymään enemmän influenssereihin tälleen. Että voi olla, että tulevaisuudessa E3:sta se pääjuttu ei tule enää ole pelien julkistaminen, mikä ainakin mulle on ollut se ylivoimaisesti niin kuin tärkein juttu, minkä takia mä oon niitä kattonut. Olen seurannut. Ei, come on! Tänä vuonna PlayStation aika varmaan omassa tapahtumassaan esitellä Pleikka Vitosta ja tulevia pelejä. Ah, goddammit, jota mä kyllä ootan erittäin innolla. Oh, goddammit, tää matse meni nyt ihan päin. Se oikeesti, onks mun 3 tappoa? Vitsi, kun mä oon vaan selittänyt ja joutun ottaa uusia teikkejä jostain lauseesta, niin mä nyt keskityn tää peliin. Mulla on legit varmaan kuin 15 kuolemaa. No niin, totta kai mä viimeinen, joka kuolee, kyllä! Oh my god. Joo, nyt tää on kyllä pakko puhua kommenteista C3-jutusta, koska mä uhrasin mun koodeen tän keskustelun aloituksen vuoksi. Niin, let's discuss. Uudet daily challenges. Throwing knife kills, okei. Mennään toiseen hardcore-matsiin, koetaan tällä kertaa saada vähän parempi koodea. Ja koetaan myös saada pari noita throwing knife-tappoja. Ei! Ah, vitsi. Mistä? Vaikka tuleekin vähän kiire päästä siihen tiedä 100, niin mä kyllä silti otan tota Season 2 aika innolla. Toivon, että tulee lisää klassikkomäppejä, vaikka Terminal tai jotain muita MP2:sta. Mä en tiedä, onko se tullut jotain liikkeä, että mitä se tulee silloin, mutta... Okei. Okay. Joo, ehkä mä nyt vähän yritän liikaa tota throwing knifea. Jossain vaiheessa saa hyvän tilaisuuden. Niinku nyt. Ei, goddammit, äijä. Se oli mun. Okei, okay, no niin. Hieno voltti. Yes! Sain se. Ei! Nyt siirrytään niin C4-tappojen metsästykseen. Aina pistetään tosta toi ghosti päälle, niin saadaan toi kolmaskin challenge tehtyä. Mä tiedän, hyvin helppo tavan saada yksi C4-tappo. Ja sieltä. Ah! Sori. Ah, toi on kyllä hauska. Kuka ton huus? Mäpä otan tän, sori. It's gotta be you. Ah,
Miten se ei kuollut siihen? Kuka pääs final killikämiin? Minä. Vois muuten katsoa, miltä toi mun overall koodi näyttää. Varmaan aika huono nykyisin. Jep, se on alle yksi. You trash. Sen verran on tullut keskityttyä noihin challengeihin ynnä muihin, niin välillä on tullut pelattua vähän tyhmästä. Ja mä oon tyyli pelannut tätä hardcore-matseja tosi paljon ilman ääniä. Niin kuin, että mä oon kattonut tätä YouTube-videoa samalla. Ja sehän nyt on aika vaikeet. Kauheat selitykset. Oh, no oikeesti heti tappaa se. Wow. Tuntuu, että joku on ylhäällä. Jep, wreckity wrecked. Ja sieltä viides. Bang. Okei. Okay. Eli se Claymoreen käyttö on kyllä vähentynyt tosi paljon niinku pelin julkaisusta. Tässä vaan tuntuu siltä. En mä tiedä, onko se niinku nerfannut niitä niin paljon, että porukka ei näeks käyttää niitä. Mä haluan chopperi. Sillä on helppo saada Fury killeen. Aina huudot on komisi väliin. Noniin, ja kattokaas, kuka pääsi taas final killikämiin. Me. Voit ottaa vielä seuraamaan tähän videoon, niin se on tosiaan Vacantissa, joka on yksi näistä kolmesta uudesta mapista, jotka on siis alkuperäisestä MVstä. Tää on kyllä kiva mappi niistä kolmesta. Ehkä Crash on kuitenkin mun suosikki. Sitten tää Sit Shipment. Okei. Okay. Chillaa. Oh. Joo, hienoa. Hei, ihan oikeesti, tää mennyt ihan päin perästä. Aivan. Tunteisiin. Mikäs? Oh my god, hanki elämä. Boom, roasted. Mä en oikeesti handlaa näitä burstiaseita. Niin, tottakai sä oot siellä. Nää on näitä matseja, kun sä et sun tiimi ottaa alussa saakka vähän hitommoissa mankelissa. Ja sä vaan odotat, että se matsi loppuu. Ne on tosi kivoja. Miks mä oon näin? Kiitos. Aivan. Toi ei voi olla tää videon vikamatsi. Okei. Okay. Mitä tapahtui? Joku tappoi mut flashyllä, vaikka mulla ei ollut yhtään damagea jo etukäteen. Tule siihen. Tule nyt siihen. Noni. Oh shit. Kyllä, voitto tuli ja MVP, tottakai minä, Mirtu Gamer, a.k.a. Temirtsu, a.k.a. Miro Valliin. Tosiaan voisin lopettaa tämän videon tähän. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä nykyisin olet tästä pelistä ja mitä vanhoja MV-mappeja haluaisitte nähdä seuraavasta pelissä. Jättäkää liike tälle videolle, jos tykkäsit meidän kanavaa, jos te olette tehnyt niin, ja meidän kanssa romoi IG:ssä. Ei siinä muuta, se on moro.